No me ollaan kuule oopperassa, Kansallisoopperassa ja just uusitussa talossa, niin mikäs täällä ollessa. Nykyaikaistettiin tuo näyttämötekniikka ihan täysin täällä, eli se oli se meidän pääfokus täällä ja 3 kuukaudessa työtehtävä, 1 kuukausi sitten vielä käyttöönottoa ja testauksia ja se oli tiukka raja. Meillä ei ollut vaihtoehtona se, että se myöhästyisi, koska me oltiin jo tosiaan 4-5 vuotta etukäteen sovittu, että harjoitukset alkaa sinä ja sinä päivänä ja niin ne sitten alkoikin. Kesän aikana semmoinen yli 20 miljoonaa tämä hanke kaiken kaikkiaan ollut. Tämä on sillä tavalla tuotantolaitos, että jokainen myymätön esityspäivä tuo meille tappiota. Gramon roolit hankkeessa oli telinetoimittaja, parakit ja sitten kaikki kalusteet. Aikataulu tässä oli se haastavin ja erityisen, mikä vaati eniten aikaa ja suunnittelua ja järjestelyä, että saatiin kaikki toimitukset ja asennukset ja kaikki ajallaan tänne näin. Ja meille tuli noin 20 kuorma-autollista telinettä tänne silloin viikonlopun ja vapun aikana, pyhien aikana, niin siinä oli aikamoinen järjestely kyllä. Täällä oli ihan mieletön määrä telineitä. Koko tämä lämpiö täys, joka sinällään oli sääli, että suuri yleisö ei päässyt katsomaan, koska se oli näkemisen arvoinen installaatio. No erityisen rakenne on ehkä tuohon päänäyttämölle tehtiin tämmöinen tulityöteltta, mikä oli vähän semmoinen, ei ihan vakiokalusto. Saatiin se toimimaan, että päästiin orkesterin nostinta purkamaan. Niin polttoleikkauksia ja hitsauksia tämmöisiä varten, niin kun sitä purettiin sitä nostinta, niin on yhteistyö ollut hyvä täällä työmaalla. Mä sanoisin, että tämä oli vallan mainio, kun Niko oli täällä koko ajan paikalla ja hän oli muutoksia, tuli koko ajan täällä. Eli vaikka oli tämä mietitty etukäteen nämä asiat, mutta aina tulee niitä pieniä muutoksia, pitää tehdä. Ja silloin Gramon työnjohto todella hyvin hoiti tämän oman roolinsa ja nopeasti reagoi tarvittaviin ja ikinä sieltä ei tullut, että ei löydy kalustoa tai ei ole saatavissa. Keskellä kesää tuli tarvittavat tavarat silloin, mitä oltiin pyydetty. Tämä on ollut ehdottomasti se parhaiten onnistunut projekti ja kyllä siinä se keskeinen syntyy siitä hengestä, mikä siinä työmaalla ja urakoitsijoilla ja rakennuttajilla ja käyttäjillä on. Oli hyvä porukka. Kaikki halusi päästä samaan tavoitteeseen, eli saada tämän projektin onnistumaan. Kyllä hieno homma, että porukka oli ja 24 tuntia etuajassa luovutimme kohteen tilaajalle ja käyttäjälle.